oon käynyt vaijereissa ja ne oli kivoja aluksi. Ja sitten mä oon käynyt polkuaikaa. Mutta se sitten mä oon seikannut missä isän luvut siellä ratalaitteessa. Ne on ihan mukavia. Siellä voi niinku kiipeillä ja sillä tavalla. Ja sitten siellä on liukumäki. Ja mä oon ihan putkia myös. Kun täällä on tää freestyle-halli ja täällä voi nähdä noita kaikkia maailman huippujakin. Täällä on mukavia, kun mulla on erilaisia ramppikokonaisuuksia täällä. No yleensä harjoittelen nyt vielä temppuja tekee. Mä en vielä niin hirveästi niitä temppuja osaa tehdä. Ihan kiva, tää on niin kiva paikka.